Suomessa suunniteltu T2 Max on erittäin kehittynyt ja helppokäyttöinen latauslaite Parkin Energylta. Laitteessa on 2 Type 2 pistoketta tai kaapelia, joilla kummallakin lataa autoa jopa 22 kW teholla. Lisäksi laitteissa on 2 Shuko-pistoketta, jotka mahdollistavat esimerkiksi auton imuroimisen ja lämmittämisen, samalla kun autoa ladataan. Tunnistautuminen on vaivatonta. Käyttäjä voi näyttää laitteelle rekisteröityä NFC-sirua tai lukea laitteessa olevan QR-koodin. Laitteessa oleva kamera mahdollistaa myös rekisterikilven lukuun perustuvan automaattisen tunnistautumisen. T2 Max tukee tulevaisuuden standardeja jo nyt. Viimeisin OCPP-yhteensopiva protokolla mahdollistaa operaattorin vaihdon tulevaisuudessa ja V2G-valmius tukee sähkön myymistä autosta verkkoon. T2 Max on tulevaisuusvarma latauslaite Suomen koviin olosuhteisiin.